Millaisena sä näet maailman? Kauniina, rohkeana, muuttumattomana. Jos sä et vois enää nähdä, kokisitko sä sen eri tavalla? Välillä mä mietin, miten asiat olis toisin, jos mä vielä näkisin. Miten multa ei jäisi näkemättä elämän tärkeitä hetkiä. Miten mun ei tarvis pelätä tai tuntea epävarmuutta asioista. Olisiko mun helpompi luottaa muihin ihmisiin? Vaikka mä en näe enää maailmaa samalla tavalla, mä koen sitä edelleen. Ja mä annan sen kauneuden koskettaa mun sisältäpäin. Pikkuhiljaa mä luotan elämään enemmän. Ja toisinaan musta tuntuu, kun mä näkisin enemmän kuin ennen.